No niin, tervetuloa meidän puolestamme tänne työpajaan. Eli me edustetaan Critical-hanketta. Kerron siitä lyhyesti kohta vähän tarkemmin, mutta mä oon Elina Hämäläinen ja tulen tuolta Jyväskylän yliopistosta. Toimin siellä tutkijana ja myöskin vuorovaikutusvastaavana meidän hankkeessa. Joo, ja mä oon Karita Kiilia Tampereen yliopistolta. Mä toimin siellä akatemian tutkijana ja tätä teemaa kriittistä lukemista tai ylipäätään nettilukemista olen tutkinut jo vuodesta 2006, että jonkun aikaa ja aina vaan mielenkiintoisia näkökulmia riittää. Ja tosiaan olen myöskin tässä Critical-hankkeessa mukana. Joo, eli mä kerron lyhyesti ihan meidän hankkeesta tähän alkuun ja sen jälkeen mennään sitten tuonne lyhyesti meidän vähän teoriataustaan tästä aiheesta, hyvin lyhyesti. Karita kertoo vähän uunituoreita tutkimustuloksia ja sitten pääsette myöskin vähän tutustumaan työkaluihin, millä näitä taitoja voisi opettaa, mitä me ollaan kehitetty tässä matkan varrella ja miettimään sitten ihan käytännössä, miten voisitte siellä omassa opetuksessanne, työssänne niitä hyödyntää. Eli Critical-hanke on tosiaan aloittanut noin 1,5 vuotta sitten. Me ollaan aika pitkä hanke, eli meillä toivottavasti on vielä useampi vuosi tässä jäljellä. Meitä rahoittaa strategisen tutkimuksen neuvosto, joka toimii tuolla Suomen Akatemian yhteydessä. Ja kuulumme myös tämmöiseen Litrisi-ohjelmaan, jossa on tiedon lukutaitoja ja tietoon perustuvaan päätöksentekoon liittyviä hankkeita muitakin. Ja meidän hankkeessa on edustettuna 4 yliopiston tutkijoita, eli meidän Jyväskylän ja Tampereen lisäksi myös Helsingistä ja Oulusta. Ja meidän hankkeen päätavoite on kehittää 10-17-vuotiaiden nuorten kriittistä lukutaitoa. Eli keskitytään nuoriin, mutta toki myöskin sitten välillisesti esimerkiksi just koulutetaan opettajia ja kehitetään myöskin oppimateriaaleja sitten näiden taitojen eteenpäin viemiseen. Kriittinen lukutaito käsitetään aika laajasti meidän hankkeessa. Paljon ollaan tutkittu varsinkin Karitan kanssa nettilukutaitoja, josta puhutaan tänään, mutta myöskin sitten siihen liittyy tietysti paljon muitakin ulottuvuuksia. Ja vielä tästä nettilukutaidosta me tänään erityisesti keskitytään nettitekstien luotettavuuden arviointiin. Ja oikeastaan olette ehkä nähneet joskus semmoisia tarkistuslistoja, että miten monella tavalla nettitekstien luotettavuutta voi arvioida. Eli monesti luotellaan, että katso sieltä sitä ja tätä ja tuota, ja sitten vaan kun olet kaikki tsekannut, niin sitten voit olla tyytyväinen ja tehdä sen oman arviosi. Mutta tämä voi olla myöskin aika monimutkaista, työlästä, aikaa vievää, ja joskus viedä sitä fokusta vähän ehkä vääräänkin suuntaan. Ja me ollaan valittu muutama näkökulma, johon ollaan meidän tutkimuksessa keskitytty, ja nämä on ehkä myös semmoisia aika tärkeitä keskeisiä asioita. Eli että sieltä olisi hyvä tietysti aina katsoa, että kuka sen nettitekstin sinne on kirjoittanut, minkälaista asiantuntemusta hän siinä aiheessa edustaa, eli tehdä sitä kirjoittajan arviointia. Olisi hyvä miettiä, että miksi se teksti on kirjoitettu, minkälaisia tarkoitusperiä sillä kirjoittajalla, mihin hän pyrkii tämän tekstin avulla, onko siellä ehkä kaupallisia vaikuttimia vai jotain muuta. Ja olisi myös hyvä tarkastella sitä julkaisupaikkaa, eli missä se on julkaistu, onko se jonkun henkilökohtaisessa blogissa, onko se osa somekeskustelua, onko se joku virallisempi tutkimuslaitoksen sivu. Ja myöskin, että miten se julkaisupaikka ehkä varmentaa sitä tietoa omilla sivuilla, että onko siellä mitään tämmöistä kontrollia, että mitä sinne saa julkaista. Ja nämä 3 voidaan puhua tämmöistä lähteen piirteistä, eli kirjoittajaan, julkaisupaikkaan liittyviä asioita. Ja sitten 4. meillä on ollut tämmöinen evidenssin laatu, jolla tarkoitetaan sitä, että kun siellä sitten on sitä sisältöä, niin miten sitä sisältöä perustellaan. Jos siellä esitetään jotain väitteitä, niin löytyykö sen taustalle tutkimustietoa, vai mihin ne väitteet perustuu ehkä omiin kokemuksiin muualta kuultuihin asioihin. Eli evidenssi on näistä sitten semmoinen sisällöllisempi lähestymistapa siihen tekstiin, mutta tässä on tosiaan nyt vain osa. Me ollaan keskitytty näihin ja toki paljon muitakin kriteerejä voi löytää. Sitten Karita jatkaa tästä tarkemmin. Joo, eli mä oon kehitellyt mun omassa akatemia tutkijahankkeessa tämmöisen kriittisen nettilukemisen testin.
Ja tämä perustuu nyt näihin neljään asiaan, mitä Elina tuossa esitteli. Ja me ollaan tehty yhteistyökumppaneiden kanssa kolmesta eri teemasta tämmöisiä tehtäviä, joissa on jo kussakin neljä tekstiä. Ja meillä on tämmöisiä vähän terveysaiheisiin liittyviä. Eli meillä on sokerin vaikutuksista, vitamiinien vaikutuksista ja sitten suklaan vaikutuksista. Sitten tässä, kun me puhutaan tuosta kriittisestä lukemisesta, niin me tarkoitetaan tässä testissä sillä tekstien analysointitaitoja, että esimerkiksi osaako sieltä tunnistaa sen väitteen ja sen evidenssin, ja sitten näitä arviointitaitoja, eli osaako arvioida sitä kirjoittajaa, hänen asiantuntijuutta, tarkoitusperiä ja sitten sitä evidenssin laatua. Ja tässä on nyt yhdestä tehtävästä nämä tekstit, ja pistätkö sä enää seuraavalle sivulle? Joo. Eli näissä teksteissä on manipuloitu näitä neljää asiaa. Kirjoittaja-asiantuntijuutta, kirjoittajan tarkoitusperiä, tekstin genreä ja sitten sitä evidenssin laatua. Ja tästä syntyy sitten tämmöinen neljän paletti. Siellä on kaksi enemmän luotettavaa tekstiä ja kaksi vähemmän luotettavaa tekstiä. Ja ne edustaa tosiaan maallikon blogitekstiä, sanomalehtitekstiä, tällaista populaarista tiedetekstiä ja sitten kaupallista tekstiä. Ja mennään sitten vielä seuraavalle sivulle. Ja sitten kun oppilaat lukevat ja arvioivat näitä tehtäviä, niin he tekevät neljänlaisia tehtäviä. On tunnistustehtäviä, eli pitää tunnistaa se kirjoittaja. Ja pääväite ja sitten se evidenssi. Ja tämä on monivalintatehtävä. Kolme vaihtoehtoa, josta sitten valitaan se oikea. Ja arviointitehtävissä puolestaan arvioidaan kirjoittajan asiantuntijuutta, vilpittömyyttä, evidenssin laatua ja vielä sit lopuksi sen tekstin ikään kuin kokonaisluotettavuutta. Ja tämä on tämmöinen skaala 1-6. Ja sitten jokaisesta näistä osioista, mitä oppilaat arvioi, heidän pitää myös valita perustelu, joka parhaiten kuvaa sitä arviota. Ja se on myös monivalintatehtävä. Siellä on neljä vaihtoehtoja, josta yksi on sitten relevantti perustelu, joka sopii siihen tiettyyn tekstiin. Ja sitten lopuksi oppilaita pyydetään järjestämään ne tekstit luotettavuusjärjestykseen. Ja mä oon tehnyt semmoisen tutkimuksen, johon osallistuu noin 260 kuudesluokkalaista. Ja siinä tutkimuksessa selvisi, että oppilaat tarvitsevat kahdenlaista arviointitaitoja. Ja ne on erillisiä taitoja. Vähän limittäisiä, mutta kuitenkin erillisiä. Eli taito varmentaa niiden luotettavana pidettävien sivujen luotettavuus. Ja sitten taito kyseenalaistaa niiden epäluotettavana pidettävien sivujen luotettavuutta. Ja nyt kun kuudesluokkalaisista oli kysymys, niin tämä taito kyseenalaistaa huomattavasti hankalampaa, vaikeampaa kuin sitten toi tiedon varmentaminen. Ja nyt me ollaan tässä Critical-hankkeessa sitten lähdetty, halutaan tuolla samalla testillä tutkia, miten eri-ikäiset oppilaat osaa näitä arviointitaitoja, ja me on tutkittu neljäsluokkalaisia, kuudesluokkalaisia, kahdeksasluokkalaisia, ja sitten on vielä lukio- ja ammattioppilaitoksen aloittaneet. Tämä työ on nyt vielä meneillään, eli kovasti ollaan keräämässä dataa, ja tässä on meidän tiimi, eli Elina ja minä, ja sitten Anttosen Riikka ja Kanniaisen Laura tehdään tätä tutkimusta. Ja nämä on nyt hyvin alustavia tuloksia. Me pyritään siihen, että me saataisiin jokaisesta ikäluokasta noin 150-160 oppilasta tai opiskelijaa. Ja sitten meidän on tarkoitus nimenomaan tämän uudet lukutaidot ohjelmankin puitteissa tehdä tällaiset ikään kuin vähän suositukset, että mitä erilaisia taitoja kannattaa eri-ikäisille opettaa. Ja nyt jos me tässä katsotaan vaikka, että miten hyvin oppilaat osaa tunnistaa sieltä sen kirjoittajan.
ajatellaan, että siellä on vain 3 vaihtoehtoa ja sieltä pitäisi vaikka tunnistaa, että äiti on kirjoittanut tämän blogin, eikä se blogialusta tai sitten joku muu henkilö, joka esiintyy siellä tekstissä. Ja tästä huomataan, nämä on oikeellisuusprosentteja, huomataan, että kyllä se taito sieltä kehittyy, mutta ehkä hieman yllättävää on, että kuitenkin vielä tuolla 8. luokalla esimerkiksi sen blogitekstin kirjoittajan tunnistaa 70%. Se on kuitenkin niin kuin aika perusasia, tunnistaminen, eli saadaan vielä monivalinnasta valita, niin siellä on kuitenkin vielä tämmöisissä ihan perusasioissa sekaannusta. Ja erityisesti tuossa esimerkiksi tuossa Tiedelehden tekstissä, niin helposti sekoitetaan se toimittaja, joka sen tekstin on kirjoittanut siihen henkilön, jota on haastateltu. Ja miksi tämä kirjoittajan tunnistaminen nyt on aika tärkeä, semmoinen perusasia, on sen takia, että me oikeasti sit arvioidaan myös sitä henkilöä, kuka sen tekstin on kirjoittanut, eikä jotain toista henkilöä. Yes. No sitten jos me katsotaan näitä alustavia tuloksia siitä luotettavuuden arvioinnista, eli he saivat valita 1-6 skaalalla, ja mitä korkeampi arvosana, niin sitä luotettavampana oppilas sitä tekstiä pitää. Ja sitten kun me huomataan, niin keskimääräisesti, katsotaan keskiarvoja, niin 4. luokalla kaikki on vähän vielä tuolla vähän niin kuin samassa tasossa. Ja sitten se alkaa pikkuhiljaa eriytymään se ymmärrys siitä, että mihin tekstiin voi luottaa ja mihin kannattaa sitten hieman varauksella suhtautua. Ja sitten meillä on vasta 17 lukiolaista, että meillä on lukion aineistonkeruu kesken, mutta tämä otettiin tähän sen takia, että meillä on aikaisempikin tutkimus ja nämä oli hyvin samansuuntaiset. Ja siellä sitten alkaa näkyä, että lukiossa aletaan osata jo entistä paremmin sit erittelemään, että osataan vaikka noita luotettavempiakin tekstejä vähän niin kuin suhteuttaa vielä toisiinsa. Mutta se, mitä näiden pylväiden takaa vielä sit löytyy, on se, että on hirveän isot yksilölliset erot. Että siellä on kuitenkin sit vielä esimerkiksi 8. luokalla oppilaita, jotka ei lainkaan osaa kyseenalaistaa sitä kaupallista tekstiä vielä. Elikkä voisi ajatella, että jos ajatellaan, mitä me tavoitellaan, niin olisi hienoa, että nämä 8. ja sit 9. luokkalaiset peruskoulun päättävät olisivat kaikki tuollaisella tasolla, että tämmöisen erittelyn pystyy näissä tekemään. Nämä on kuitenkin vielä aika tämmöisiä stereotyyppisiä tekstejä. Ja sitten se todellinen nettimaailma on paljon vielä monimutkaisempi. No sitten kun oppilaiden ja opiskelijoiden piti järjestää ne tekstit, niin tässä näkyy niiden pisteet. Maksimi oli 5 pistettä. Sen saa, jos laittoi sen tiedeperustaisen tekstin ensiksi ja sitten sen Tiedelehden tekstin toiseksi. Ja 4 pistettä saa, jos ne laittoi toisinpäin. Ja se sitten siis tarkoittaa, että jos saa 3 pistettä tai vähemmän, niin on laittanut sen kaupallisen tekstin tai blogitekstin 2 parhaan joukkoon. Elikkä ajatellaan, että tämä on tämmöinen kuitenkin 4 tekstin niin kuin sorttaustehtävä, niin tuolla kuitenkin vielä 8. luokalla voisi ajatella, että siellä osattaisiin jo laittaa nämä järjestykseen. Eli siellä olisi myöskin, jos kun ajatellaan, että peruskoulu päättyy, niin tämän tyyppisestä tehtävästä voisi ajatella, tavoitella, että kaikki sen sit jo osaisi. No sitten mennään entistä tavallaan monimutkaisempaan taitoon, eli miten hyvin opiskelijat ja oppilaat osaa arvioida tai perustella sitä arviotaan. Ja nyt huomaatte, että meillä ei ole täällä 4. luokkaa, eli 4. luokan oppilaat ei tehnyt tätä perustelutehtävää, koska se tehtävä, heidän piti jo 4 tekstiä lukea, jotkut huuteli sieltä, että aina vaan vieläksi tekstivitamiineista. Se on aika niin kuin 4 tekstiä 4. luokkalaisilla aika paljon, niin me ei haluttu sit kuormittaa liiallisilla tehtävillä. Ja
Eli tästä on sitten kuudennesta luokasta eteenpäin. Ja 12 pistettä on maksimi. Ja jos mä nyt vaikka sanon jonkun esimerkin sieltä, no tässä vitamiinitehtävässä, mitä me käytettiin tässä tutkimuksessa, niin vaikka se blogin kirjoittaja oli jääkiekkojuniori ja piti osata vaikka valita sieltä, että hän ei ole terveysalan asiantuntija, niin sitten sai sen yhden pisteen. Siellä oli muitakin tämmöisiä perusteluja, että hän kertoo paljon C-vitamiineista esimerkiksi tai jotain muuta vastaavaa. Mutta tämä on sitten hirveän tärkeä, että varmaan oppilailla kehittyy se tavallaan heuristi, että no en mä nyt tähän, onko sun kysymys? Joo. Joo, meillä oli VitaWeb ja siinä oli tässä vitamiinitehtävässä logo ja sitten oli jääkiekkojuniorin tai jääkiekkoilijan kuva ja sitten mikäs se meidän sitten oli myös logo siihen tutkimuslaitokseen. Et ei ollut mitään linkkejä, vaan et se oli niinku staattinen, että se ikään kuin mimikoi sitä nettisivua. Mutta tavallaan kaikki kuvat on ollut kuvituskuvia sitten niiden logojen lisäksi. Niin nämä on hirveän tärkeitä, koska tosiaan meillä voi olla jotain semmoisia heuristisia, että no mä en nyt, mulla on sellainen tuntuma, että mä en nyt ei tähän voi luottaa, mutta sitten, että osaa myös perustella sen arvionsa. Ja sitten kun osaa perustella, niin päästään siihen tavallaan hienosyisempään erotteluun. Ja tosiaan tämä sillä on hyvä uutisi, että nämä kuitenkin kehittyy siellä kouluaikana. Ja mitä erityisesti sen kyseenalaistamisen suhteen, että mitä paremmat pistemäärät oppilas tai opiskelija saa siitä niistä perusteluista, sitä paremmin hän osaa kyseenalaistaa esimerkiksi. Ja ne on tosi tärkeitä. Okei, vaihdetaan paikkaa. Vaihdetaanpa sitten. No niin, eli noihin äskeisen tutkimustuloksiin ja jo aiemminkin vastaavan tyyppisiin, mitä me ollaan saatu perustua. Me ollaan kehitelty sitten vähän työkaluja, jotka toivottavasti voisi teitä opettajankin sitten hyödyttää siellä käytännön työssä, mitä voisi hyödyntää. Eli tässä on nyt ensin tämmöiset arviointikortit. Näitä on sitten tuolla meillä mukana, eli saatte täältä ne matkaanne ja pääsette tutkimaan kohta vähän tarkemmin. Kerron ensin lyhyesti näiden ajatuksen. Eli nämä on tämmöisiä lyhyitä tekstejä, ja näissä korteissa on nyt kolme eri korttia aina vierekkäin, ja sitten siellä toisella puolella on vielä toiset kolme. Ja samasta aihepiiristä, niin kuin tässä ensimmäisessä, voivatko koirat syödä viljaa, tyyppinen aihe, on nyt sitten kolmen eri henkilön, toimittajan, eläinlääkärin ja lastenhoitajan tämmöinen hyvin lyhyt teksti. Eli nämä kortit on ajateltu, että nämä voisivat toimia vaikka alakoululaisilla, että ei ole liikaa sitä luettavaa, että he jaksaa sitten hyvin sen tekstinkin sieltä lukea. Ja sitten näihin kortteihin voi suoraan sitten merkata, antaa tähtiä, että kuinka asiantuntijana nyt tässä aiheessa pidät tätä kyseistä henkilöä, sen perusteella kuka hän on ja mitä hän sanoo, mitkä ovat ehkä sitten tämän kirjoittajan tarkoitusperät, kuinka luotettavina niitä voidaan pitää tässä aiheessa, ja vielä sitten tämmöinen evidenssin arviointi ja väitteen tunnistaminen ja sitten evidenssin arviointi ja sitten vielä tähtiä voi antaa sille evidenssille. Ja kun nämä tekstit on tässä rinnakkain, niin tässä päästään myös kivaan vertailuun, että voidaan sitten keskustella oppilaiden kanssa, että no miksi juuri tälle testille annoit 3 tähteä ja tälle annoit 5 ja mitä sieltä sitten voisi olla ne piirteet, missä sitten keskustellaan. Tähän ei ole niin sanotusti oikeita vastauksia, eli sitten voidaan keskustella, että mitä ehkä näistä voisi pitää luotettavimpana, mitä vähemmän luotettavana, mutta ei nyt ole mitään eksaktia, että juuri tämä tähtimäärä pitää sitten antaa tietylle tekstille, vaan että ne keskusteluthan olisi sitten pedagogisesti tärkeitä siellä luokassa, mutta kohta pääsette sitten tutkimaan näitä vähän lisää. Esitelläänkö toinen työkalu? Sitten meillä on tämmöinen toinen työkalu. Tuossa on nyt pikkasen huonosti ehkä näkyy nuo tekstit, mutta toivottavasti tuossa tulosteessa vähän paremmin.
Mä valmistelen näistä aiheista, mitä me nyt puhutaan, juuri väitöskirjaa parhaillaan. Tämä on mun toisen jo julkaistu väitöskirja-artikkelin pohjalta tehty. Eli nämä esimerkit, mitä täällä on, on ihan autenttisia lukiolaisten vastauksia. Eli he ovat vastanneet kysymykseen, että miten perustelet tekstin luotettavan, että nyt en muista enää kysymystäkään tarkasti. Ja tässä on otettu nyt jälleen tietyt kriteerit mukaan, eli meillä on jälleen se kirjoittajan arviointi tuolla ensimmäisessä, sitten on sen julkaisijan arviointi, ja sitten on motiivit, joilla me viitataan nyt noihin tarkoitusperiin, eli sama asia, mikä tuossa aiemmin. Lisäksi vielä sitten tuo evidenssi, mikä oli jo mukana, ja sitten tämmöinen varmentaminen, joka tarkoittaa sitä, että miten sitä tietoa voisi varmentaa vertaamalla johonkin muuhun tekstiin, että kertooko ne siitä asiasta samalla tavalla vai onko siellä jotain ristiriitaa, eli voinko luottaa tähän tietoon, kun vertaan sitä muualta saatavaan tietoon. Ja tässä on tämmöinen kolmen pisteen skaala, eli miten voisi pisteyttää niin, että kullakin kriteerillä osaako se opiskelija arvioida sitä asiaa ollenkaan, onko kiinnittänyt huomiota siihen, onko tämmöinen yhden pisteen vastaus, mikä on vähän tämmöinen pinnallisempi, mutta kuitenkin on jo sitä tiettyä kriteeriä siellä käyttänyt, vai onko se sitten jo vähän tämmöistä syvällisempää arviointia juuri sillä kyseisellä kriteerillä. Eli tässä voidaan käyttää nyt sitten pohjatekstejä, voidaan valita eri oppiaineissa, mihin sitten tätä voisi soveltaa, ja pääsette kohta tätäkin sitten vähän miettimään, että miten tätä voisi hyödyntää siellä opetuksessa. On tehty lukioaineiston pohjalta, mutta varmasti esimerkiksi yläkouluun voi hyvin soveltaa ehkä jopa tuonne jonnekin kuudennelle luokallekin sitten sopivassa määrin. Ja nyt meillä varmaan olisi aikaa sille, että me laitetaan tuolta näitä meidän työkaluja jakoon ja pääsi sitten vähän pienissä ryhmissä keskustelemaan ja miettimään just sitä, että miten voisit siellä opetuksesta hyödyntää. Kysyn tässä vaiheessa, että kuinka paljon täällä on alakoulun opettajia paikalla? Oletteko melkein kaikki? Osa. Onko yläkoulun puolelta? Ja löytyykö vielä muualta? Toisen kouluasteen. Eli te olette sieltä peruskoulun puolelta sitten kaikki. Hei, mä voisin sanoa yhden asian vielä tästä työkalusta sen verran, että tätä voi esimerkiksi käyttää niin, että pyydetään etsimään tai arvioimaan kolmea eri tekstiä. Ei ole välttämättä tarkoituksenmukaista, että joka ikinen asia on jokaisesta tekstistä arvioitu, vaan meilläkin, kun me ollaan arvioitu sitä kokonaisosaamista, niin katsotaan, että onko vaikka niissä kolmessa eri tekstissä kuinka montaa eri piirrettä löytyy, että onko jostain ainakin kirjoittaja ja onko jostain vaikka sitä evidenssiä. Ei ole välttämättä tarkoituksenmukaista, että kaikki se on kaikkea, vaan onko sillä ikään kuin opiskelijalla, oppilaalla sellainen repertuaari, että se pystyy liikkumaan niin kuin eri kriteerien välillä. Hyvä tarkennus. Eli te olettekin aika sopivasti siinä pöytäkunnittain, niin me voidaan täältä jakaa näitä työkaluja ja voisitte tosiaan keskustella, että miten ihan konkreettisesti tämmöistä voisi siellä omassa opetuksessa käyttää. Soveltaa just niille oman ikäisille opiskelijoille. Eli näitähän voi soveltaa monella tavalla. Voidaan harjoitella sitä asiaa yhdessä, mutta ehkä löytyisi jotakin vertaisarvioinninkin mahdollisuuksia. Tai miten ihan niitä taitoja voisi mitata tämmöisen avulla. Niin jaetaan täältä teille näitä työkaluja. Etsin nuo linkit, mistä nämä löytyy myöskin netistä, kun olette siellä striimin päässä, niin etsimällä tuolta meidän kotisivuilta educritical.fi, niin siellä on myös semmoinen oppimateriaalit otsikon alla, mistä nämä materiaalit myös löytyy. Me käytettiin ihan autenttisia nettisivuja, eli niistä aiheista etsittiin tämmöiseen täsmähakukoneeseen silloin. Mutta niin kuin tuossa taisin sanoakin, niin vaikka nämä esimerkit nyt siitä johtuen liittyy terveysaiheisiin, niin kuin huomaatte, että siellä on,
siihen liittyviä opiskelijoiden kommentteja, miten he ovat vastannut, niin periaatteessa mielestäni kyllä melkein aihe kuin aihe tähän soveltuu. Et kun opetatte eri aiheita, niin voisi miettiä, että mistä aiheesta, koska kyllä nämä kriteerit on ihan niitä samoja, että sieltä pitäisi katsoa, että kuka on kirjoittanut ja missä se on julkaistu ja mihin sillä pyritään. Ja mekin ollaan käytetty, aika paljon meilläkin on ollut terveysaiheita tutkimuksissa, mutta on ollut sitten vähän toisen tyyppisiäkin. Ja voi miettiä, että mihin kaikkeen. Ja esimerkiksi niin kuin tähän aiheeseen liittyvää tutkimusta vaikka historian puolella tehty paljon myöskin. Mutta sen voisi niin kuin sanoa siihen itse asiassa ihan mitä tahansa tämmöistä nettitehtävää, kokonaista nettilukutehtävää tai tämmöistä arviointitehtävää, niin itse asiassa on hirveän tärkeää se nyt se tekstien valinta. Ja itse ajattelisin, että opettajana kannattaisi ehkä, tämä voisi olla, että valitsee kolme tekstiä, tai voi olla toki vaikka kuusi ja pyydetään arvioimaan kolmea, mutta siihen saa vähän luotettavampia ja epäluotettavampia. Ja sitten jos ajatellaan, että opettaja on valinnut ne tekstit itse ensiksi, niin hän tietää ne sisällöt. Et sitten se haastaa, että jos käytetään niin kuin täysin avointa nettiä, niin sittenhän sinulla voi olla 20 oppilasta siellä kaikilla on ne eri tehtävät, niin miten sä pystyt siinä hetkessä ikään kuin itse antamaan niin kuin palautetta tai haastamaan, kun sä et tunne niitä tekstejä. Eli mä itse pidän sitä hirveän tärkeänä niin kuin opetuksen kannalta, että niitä mietitään jo vähän, tai että opettajalla on tavallaan tuntuma, mitä ne tekstit on. Totta. Ja sitähän voi tehdä vaikka yhteisestikin joskus niin, että opettaja näyttää omalta koneeltaan jonkun tekstin, jota ruvetaan sitten vaikka tämän työkalun avulla niin kuin yhdessä kaikki katsomaan ja miettimään sieltä niitä asioita. Et se on totta, että vaikka me ollaan käytetty autenttisia tekstejä, niin niitä on valikoitu kuitenkin etukäteen, jotta me voidaan myös tutkimuksellisesti katsoa, että on tiettyjä tekstejä arvioineet. Mutta opetuksessakin, että se on aika villi tapa päästää heidät nettiin etsimään. Et sitten on vaikea mennä kommentoimaan, että mitä ne on sieltä löytänyt. Mutta. Mä tein kerran semmoisen tutkimuksen, missä mulla oli semmoinen pohtimiskaavio ja siihen sitten etittiin erilaisia tekstejä yksin tai ryhmissä ja mulla oli kaksi teemaa ja mitäs mulla mahtoi olla siinä 150 lukiolaista, niin olihan se tutkijallekin kiva, kun mä rupesin katsoa, että missä sivuilla on käynyt, koska hän voi niiden arviota niin kuin ikään kuin arvioida ennen kuin mä tiedän, mikä se teksti on, niin niitä oli yli 300 niitä tekstejä. Se kuvastaa hyvin sitä maailmaa, että jos ollaan ihan avoimessa. Ja sitten itse ajatellaan myös aika paljon niin, vähän niin kuin tuossa Lindankin puheenvuorossa, että mielelläänkin voidaan tehdä harjoitteita vaikka paperilla, tai sitten on niitä yksittäisiä tekstejä, ei välttämättä aina tarvi olla siellä netissä. Et sittenhän siinä helposti niin kuin ajaudutaan erilaisille sivuille, ja saattaa olla, että se fokus katoaa, niin voi olla ihan hyväkin harjoitella niitä perustaitoja tällaisten niin kuin paperitehtävienkin avulla. Joo, hyvä pointti. Mä jaoin teille nyt tämmöisen, mikä me ollaan koottu nyt sitten vähän vinkkejä sinne opetukseen. Eli tämä on nyt kohdennettu tuohon arviointityökaluun, että miten tätä voisi käyttää. Että siinä ekalla sivulla on vähän, minkälaisella tehtävän annolla, miten voidaan ehkä pisteyttää. Ja sitten toisella puolella vielä ihan sitten tämmöisiä käytännön ideoita, että miten esimerkiksi voisi käyttää. Hei, mä haluan kysyä, että yllättikö noi opettajina noi mun esittämät tulokset? Laittakaa peukku ylös, jos yllätti, ja alas, jos ei yllättänyt. Eli ei päästetty yllättämään teitä. Tuntuma oli aika hyvä siis teillä, että mitä ne osaa ja mitä ne ei osaa. Mutta kyllä siinä niinku, tavallaan, mitä me halutaan sitten, kun me tehdään niitä suosituksia, ikään kuin semmoista portaistaista kehittymistä, niinku perusasioista kohti vaativampia taitoja, ettei lähdetä välttämättä heti siellä ottamaan sitä koko kakkua, vaan lähdetään niin kuin pikkuhiljaa rakentamaan sitä asiaa. Kyllä, eikä tietysti tarkoituskaan, että ne nelosluokkalaiset vielä osaisi ihan samoja asioita kuin lukiolaiset. Että tätä me haetaan just, että mitä milläkin tasolla olisi sitten hyvä osata vähän suhteessa noihin uusiin lukutaitoihinkin sitten kyllä. Mutta noita materiaaleja voi tosiaan
pyytää tuosta muutaman kollegoille matkaan, jos haluatte viedä. Ne löytyy myös meidän kotisivulta. Ja tota niin, meillä ei varmaan tässä vaiheessa muuta. Muuta kuin kiitämme. Kiitoksia kaikille ja myös striimin päässä olleille.